kaikille, minä olen Arttu ja tervetuloa uuden videon pariin. Minä ja Vellu ollaan niin, täällä. Me ollaan täällä kuvaamassa nyt kalastusvideota meidän kanavalle. Ja Arttu sai tuossa äsken tommosen pikku hinttikalan. Pikku haue ja unohtu kuvata ja niin. Iso porata käsi. Sinne meni. Sinne meni pikku. Unohtu kuvata tuo, että näin, tuossa on pihit ja tää tuli tällä kalikokätillä. Tommonen. Me ei ole oltu todellakaan täällä pitkä, me tultiin vasta. Niin, me tultiin vasta. Ja heti eka kala melkein. Joo. No, ainakin se on eka kala. Kala mikä kala, mutta on se pikkuinen tai iso, mutta kala se on kala kumminkin. Juu. Et siis tää lippa. Tässä on niin iso se lippakasta. Niin tää vapaa taipuu vittu tämän verran. Että ei paha. No jotenkin. Juu. Kyllä. Kala kiinni. Tämä on ahven. Tämä on ahven. Pikkukala. Heittele. Kato. Tämä on hyvän kokoinen ja. Ahven. Nice. Se on siis 2-0 muja Artun kisassa. Niin. Tämä on ihan hyvän kokoinen. No, nice. Tässä on muuten kaloja. Pitäisikö tuo jättää vielä toistaiseksi tuohon, että jos niitä tulee lisää sitten ja mä voin antaa vaikka sinulle. Meillä on tällä hetkellä kallaa pakastamassa niin vitusti, että ja sit se on siellä vituu lumppassakin vielä. Irti! Noin. Ammattikalastusta. Vai? Onks tää ammattikalastusta? Irti! Ja peruskalikkokättiin tarttuu tästä. Joo, nais. Niin, 3. kala jo. Älä mene sinne lumppassa, voi vittu. Kyllä siellä on kala. Vittu se jarroitii, kun meille tulee nyt. Vittu jos tää rettää, se hauki tässä irti. Tuli sitten pois sieltä lumppeesta. Ei ku. Kyllä siellä on ainakin hauki kiinni, mutta se on se lumpesa. Kyllä vittu. Ja se on lumpeessa ja hauassa siinä. No niin. No niin, persetti. Ei, no niin, vittu, onkohan se hauki? Ei vittu, se hauki on päässyt irti. Voi perse. Se olisi ollut 3. haukia, ei kun kala. Vittu kun se pääsi irti. Arttu tästä. Hyvä heitto. Perse. Perkele kun se meni johonkin lumppeeseen ja sitten siitä pääsi irti. No vituttaa. No niin, voi helvetti. Täällä on tilanne päällä ja se hauki on niinku tuossa mikä mulla on kiinni. Tai oli kiinni. Kato, kattokaa. Nyt se on. Vittu mitä satii vähän kalaa. On se ainakin isompi kuin se äsken. On se isompi. On se isompi kuin se eka hauki. Vittu! Vittu sittenkin. Se ei oo muuten aika hyvinkin. Se on aika huonosti kyllä kiinni. Jep, yhdellä koukulla pikkusen kiinni. Tuon verran kiinni! Ei helvetti. Tuon verran kiinni. Ja vittu tosta alta. Jep. Vittu, se on 3-0. Vitutta sitten. Isompana takaisin. Tämmönen pikku hauki. About 500 grammaa. Kunnon plumpsaus. No niin, se oli 3. hauki.
No niin, ja Artulla on nyt 4. kala kiinni. Ja se on hauki. Mä pääsin irti perkele. Vittu. No se on tossa kumminkin tossa ihan lähellä. Niin. Mulla kävi jo pikkusen ennen sitä, kato kalaa kiinni tossa. Niin tossa kävi jo niinku. Tarttu ihan tuossa rannassa mulla. Niin. Se oli 4. hauki. Niin, ei 3. hauki. 3. hauki, mutta 4. kala. Niin. Joo. Se on niin kuin, se oli melkein 4-0. Niin. 3-0. Mielipide. 5/5. Tässä on muuten tässä. Joo. Pitäisikö me jatkaa matkaa? Joo. Ja me jatketaan matkaa. Arttu voi sanoa, että heippa! Heippa! No niin. Tän pyrstönä. Arttu sai nyt tän se hauen, tai en mä tiedä saiko se sen, mutta se on sillä tossa Kuinka paljon vapaa taipuu? vapaa taipuhaan. Ja näin on! Se on jo kuule. Mones kala tämä? 4. 4. kala. 3. hauki. Ylhäällä. Toi on isoin hauki tähän mennessä. En tiedä, sen pyrstö näytti kyllä ihan vitu isolta vedestä. Woo! Fuck off. No niin, tää on vetänyt sitten kaikki koukut taas tänne sitiin. Oisin sinne pihiin tietysti keksitty. Ennen se ottaa niitä repuja. Tosiaan siis, mä en oo saanut yhtään kallaa. Mutta sulla kävi siinä vieressä 1 kala. Niin, ja se vitu. Veikkalet sille. Siis. Tuo on uisten niinku 5/5 harrakaan sitä uistinta. Ja vittu se Arttu käyttää tätä ekkaa kertaa. Joo, mutta siis mä käytän tätä ekkaa kertaa tätä uistinta ja toi on 4. hauki. 3. kala, ja 4. hauki ja 3. hauki. 3. hauki. 4. hauki ja 3. hauki. Mitä edes? Tuossa on kaloja niin vitusti. Kannattaa laittaa se uistin kiinni. No hyvä, kun mä en saa tätä auki. Ai jaa. Arttu Swag, voiko auttaa? Kyllä. Kiitos. Trampoliini. Katsokaa, mulla on trampoliini. Trampoliini. Hieno trampoliini. Joo, mutta etköhän, Tuolla ui siis kaloja. Tuolla päin. Tuolla. etköhän sä vois sammuttaa sun videon. Hihien. Sammutin jo. Komero. Sammutin jo. Ja sammut. Eikö enpä saa. Hei, mä nähdään sitten ensi videossa. Kiitos, että katsoit ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Niin, se olisi moi. Joo, mä nähdään. Tilatkaa kanava. Joo, mä nähdään sitten ensi videossa. Se on moi!